tässä vaiheessa sanoa, että mä kerron hieman lisää varainhankinnasta. Varainhankinta on vähän niin kuin sama kuin sponsorointi, mutta silti kuitenkin vähän eri asia. Nyt mä kerron tosi tiivistetysti, että mistä oikeasti kyse. Pähkinänkuoressa varainhankinta on yhdessä tehtävää toimintaa, jonka tarkoituksena on hankkia koko joukkueelle varoja, jotka helpottaa esimerkiksi kuukausimaksuissa. Pääpainosanalla yhdessä koko joukkueelle. Siis pääpainosanoille, joo. Eli se tarkoittaa sitä, että jos joku perhe ei halua osallistua mihinkään toimintaan, joka edistää varainhankintaa tai tuo koko joukkueelle varoja, niin se on ihan fine. Siinä voi vähän tuntea pientä närästystä, mutta sen kanssa pitää pystyä elämään, koska ei ketään voi pakottaa. Mutta sitä ei voi myöskään tehdä niin, että nämä kolme perhettä teki ja noin seitsemän ei, eli nämä kolme tyttöä hyötyy siitä varainhankinnasta. Niin ei valitettavasti voi tehdä. Tämä on varmasti osalle porukasta tuttuu, mikäli on vähänkin ollut koulun kautta vaikka leirikoulutoiminnassa mukana. No, mistä sitten saa rahaa? Raha voi saada kaikennäköistä hanttihommista. On siis vaikka jonkun paikan siivoamista tai kaupassa hyllyttämistä, ikkunojen pesua. Se voi olla jossain tapahtumissa vaikka narikassa olemista. Se voi olla oman seuran vaikka kisakatselmuksissa buffan pitämisestä. Siitä tulee tuloja. Se voi olla seuran gaalanäytöksissä ruusien myyntiä. Tapoja on monia, mutta joskus tuntuu, että nekään ei oikein riitä. Että semmosia pikkujuttuja ei ole ihan hirveästi. Ja ei niistä hirveästi tienaa, mutta mä kerron siitä, minkä verran noin voi tienata varainhankinnan kautta. Ei ole mitenkään kattavaa arvio ylipäätään. Joo. Oheiset luvut on sitten vaan esimerkkejä, mutta ajatellaan näin, että vaikka kevätkauden kustannus per tyttö on 1300 euroa. Ja sen kun vaikka jakaa 4 kuukaudelle, niin siitä tulee 325 euroa per kuukausi. No miksi 4 kuukaudelle? No jos ajatellaan, että tytöt aloittaa tammikuussa harkat ja huhtikuun saakka on kisakautta, eli tämä periodi tiedetään, niin ton verran ainakin maksetaan. Sitten toukokuussa saattaa ehkä olla kisoja tai sitten ei ole. Kesäkuussa jotain hajanaisia harkkoja, niitä laskutetaan erikseen. Ok. No mistä sitten voi saada? Otetaan nyt vaikka esimerkki, että joukko olisi pitänyt buffaa ja ne olisi tienannut siitä 300 euroa. Sitten oltaisiin tehty jotain hanttihommia ja sit siitä olisi saatu 100 euroa. Sitten vielä niin onnekkaasti olisi käynyt, että oltaisiin pidetty seuran gaalanäytöksessä ruusubuffaa ja siitä kulujen jälkeen oltaisiin tienattu 250 euroa. Kuvitteellisia summia, mutta suht koht tota luokkaa ne on. Eli yhteensä 650 euroa. No mitä se tarkoittaa? Jos joukkueessa on vaikka 9 tyttöä, niin sit per tyttö siitä tulee 72 euroa. Noin pyöristettynä. No ei vaikuta ihan hirveän isolle. Sitten suhteuttaa sitä tohon. Että yhden kuukausin maksun, sen sijaan että sä maksat ton 325 euroa, niin sä maksatkin 253 euroa. No se tuntuukin ihan ok summalle. No mitä sitten noi ottaa ajallisesti? Tää oli siis se buffa. No siihen voi mennä yksi ilta. Kolme vanhempaa sen ehkä tekee. Tai enemmän. Sitten toi hanttihommat yksi ilta. Ruusu myyntikaalassa yksi ilta. Elikkä kolme iltaa. Ja sanotaan 3-5 vanhempaa per keikka. Niin ei se nyt ihan mahdoton urakka ole, jos ei nämä ihan kaikki ole samaan aikaan, saman kuukauden sisällä. Niin, 72 euroa. Kannattaisiko lähteä esimerkiksi vaikka yksi ilta tekemään joukkueen hyväksi? Siis jokainen tyttö saisi 72 euroa. Niin kyllä mä otan sen ihan mielelläni vastaan. Ei, mä teen yhden illan muutaman tunnin jutun ja sit maksan jossain kuukaudessa vähemmän ja sit olla vaikka kuvitteellisella 72 euroa, niin mun laitan vaikka sen säästöön ja sitten kartoitetaan perheen matkakassaa tai sitten tehdään jotain muuta sillä. Se on totta, että nykyaikana 72 euroa menee näin nopeasti kaupassa, mutta on se parempi kuin ei mitään. Mutta nämä lyhykäisyydessään nyt varainhankinnasta, se siis työllistää tosi paljon, kaikki ei sitä halua tehdä, mutta sitä tehdään koko joukkueen edestä, jos sitä ylipäätään tehdään. Selvä. Kiitos, että sä olit mukana. Moikka, ensi kertaa!